Perjantai-yö, mitä muutakaan sitä tekisi kuin piirtäisi. Tai ainakin yrittäisi. Okei. Mä ajattelin napata täältä pussista 3 markkeria ja käyttää niitä värejä. Mä en oo ikinä ennen sitä tehnyt, mutta katsotaan mitä tapahtuu. Ehkä mä saan jotain kivaa aikaiseksi. Mä saan kumminkin ihan hirveet värit. Okei, mun täytyy vaan pistää käsi tänne ja ottaa nopeasti se, mihin mä eka kosken, koska täällä on eri kokoisia. Ei hirveästi, suurin osa on pro-markkereita, brush-markkereit, mutta kuitenkin on se pari kopittia. Okei, 1, 2 ja 3. Oh. Mä voisin aloittaa alusta. En mä halua huijata. Eli mä sain Royal Bluun. Sitten tää on joku Tigersista napattu joku halppamarkkeri. Se oli varmaan joku vaaleanharmaa tai jotain, mutta se on tosi ruskea. Ja sitten tuli Cinnamon. Ja koska mä oon niin urpo vielä ja nupu tämmöisessä kuvaamisessa, niin mä en varmaan osaa pistää näitä niin, että mitään näkyy. Tosti näkyy, mitä mä piirrän tähän näin. Ainakin lopputuloksen näkee sit, kun mä menen Photoshopiin ja silleen. Tai Instagramiin, koska mä oon hyvin laiska ja tuskin jaksa mitään. Okei. Ruskeeta. Swatching. Okei, mä oisin voinut saada huonommatkin värit. Ja ne on molemmat brush-markkereja, paitsi tää 1. Ihan hauskat värit. Okei. Tää oli sittenkin joku varmaan vaalearuskea. Ei kun vaaleanharmaa. Ei niistä vaalein, kun se on kumminkin tosi tummaa. Olis pitänyt ottaa aihe. Jos mä vaan alan piirtämään, katsotaan mitä tulee. Mun tulee tosta China Bluesta kyllä mieleen Kiinanukke, kun posliininukke. Ei kun se oli Royal Blue. Ei mikään China Blue. Teekuppi. Ja lautanen. Ajattelin, että voisi olla teekuppi. Teekuppimekko. Joku tällainen. Onks vähän hölmöä pistää joku korva siihen? Ehkä. Pitäis opetella tekemään thumbnailejä enemmän. Jos mä jätän ton korvan pois, vaikka on se ihan söpö. Hitto kun on kuuma. Mutta ei voi pitää ikkuna auki, koska mä en halua, että naapurit kuulee, kun mä pölötän itsekseni. Ja muutenkin kello on jo 11:50 yöllä. Jos on mahdollisimman hiljaa. Puffihihat, koska ne on sypöt. Aina piirrän puffihihon. Mä oon huono pölisessä sama aika, kun mä teen jotain. Mä kyllä mielelläni pölisen paljon, mutta se vaiheessa kun mä keskityn, niin aika yksitoikkoista. Minkälaisia yläosia lolitoilla on?
Väärä. Itse asiassa olisi aika söpöä. Rosetti olisi söpö. Mä haluan ehkä jonkun röyhelöitä. Lisää röyhelöitä. Joo, röyhelökäsijutut. Oi, mikä käsi toi on. Tehdään nukkemaiset kasvot. Pitäis keksiä tukkakin. Kääk liian pullaposki. Mä muistan sen ajan, kun mun oli vaikea piirtää, että mä aina piirsin pään ekana ja sitten vasta vartalon. Edelleenkin se voi tuottaa vaikeuksia, mutta nykyään se menee paljon helpommin. Lisää röyhelöitä. Tosi hieno. Mikäs olisi tukka? No, koska tää on mun ensimmäinen video pitkään aikaan, mä annan itselleni luvan piirtää polkkatukan. Nukkemaiset silmät. Ja pieni disclaimeri. Lolitat ei ole nukkeja, Lolita on tyylisuuntaus. Mutta koska mä tykkään nukeista, niin mun nuket, ja Lolita-tyylistä, niin mun nuket yleensä saa Lolita-vaatteita. Vaikka ei mulla ole yhtään nukkeja, joilla olisi Lolita-vaatteita. Mutta mä halusin kyllä Lolita-nukkeja. Röyhelöitä. Hänellä on iso pää. Ei se mitään, hän on nukke. Mitä keksit pengät? Sitten hän haluaa röyhelösukat. Kuinka yllättävää. Joskus mun aivot vaan unohtaa, kuinka röyhelöt piirretään. Pistää niin, että jalat on samalla tasolla, niin näyttää siltä, että hän jopa seisoo ja pysyy pystyssä. Tehdään sittenkin tällainen yläosa. Röyhelöitä. Joo. Tussaus valmiiksi. Mitä hitsiä oikein? Oi, siinä on sormi. Sormi oli siinä. Suoraan ajoin päälle. Onpas hänellä nyt epämääräiset
muotoiset sormet. Ei se mitään. Vahinkoja sattuu. Joka huono viiva on myös oppimista. Mä en sanoa, että näyttää tukka vähän peruukilta, mutta hän on nukke. Hänen tukka voi näyttää peruukilta. Niin vähän turha aaltomaisia mun mielestä. Ei se mitään. Onpa epäsymmetrinen. Shh, ei kerrota kenellekään. Se oli tarkoituksella. Niin mun opettaja valokuvauskoulussa neuvoi, että et aina sanoa, että kaikki on tarkoituksella tehty. Omista virheesi. Mikään ei ole virhe. Nyt tulee vähän ristiriitaisia neuvoja. Hihihi, olen pukeutunut kuppiin, jossa ei ole korvia. Poltat näppisi, kun minusta juot. Hihihi. Mä en tiedä, onko toi mekko muovia tai posliini vai minkä takia se pysyy noin hyvin ilman alushametta. Tai sit alushame ei vaan näy. Kaikkea ei tarvitse tietää. Sitten vielä kasvot. Minulla on pitkät ripset, jota ette näe, koska minulla on niin pitkä otsatukka. GG. Oho, ja silmät katsovat ihan eri suuntiin. Selvä. Sen mä tiedän, että toi mekko ainakin on. Noin. Pistää tuohon vielä tommonen. Sitten piirretään kukkia. Okei. Ruskea saa luvan olla mekon väri. Röyheröt saa olla valkoisia. Sitten
tuolta. Pistää sukatkin ruskeiksi. Mä luulen, että nämä värit kyllä oli ihan hyvät. Sitten mä haluan hänen ihonsa myös. Oh! No hänellä ei ole rannenniveltä. Huonosti posettava on. Sitten... ruskeat huolet. Voi ruskeat silmätkin ois söpöt, mut mä haluan antaa hänelle kyllä siniset silmät. Hänen korvakoru. Oi, pistetään joku kukka. Se näyttää ristiltä. Oi, oli ehkä vähän liikaa. Ei se mitään, ensi kerralla tietää sitten. Kiiltoa. Koska hän on posliinia. Ai niin, mun piti kans lisätä sinistä sormiin. Koska hänenkin piti olla posliinia. Mä tiedän mitä pitää lisätä. Säröjä. Koska säröt on söpöjä. Ei tosin ehkä hänen mielestä. Itse kun olisi tajunnut aikaisemmin, niin olisi pistänyt reikiä vähän. Älä mene rikki, please. Ei saa mennä rikki. Ei haittaa, vaikkei sulla ole rannejointtia, kun menee rikki, niin kohta on. Annetaan niille pikkasen varjostusta. Erityisesti tänne. Sitten kun pistää tällä, niin korostetaan vähän.
kuivuupi. Ai niin. Sama pistetään hiuskiilteitä. Koska mä rakastan kiilteitä. Oho, toi on vähän liian iso. Olisi pitänyt odottaa vielä hetki. Kun on malttamaton, ei millään malta. Millään malta odottaa. Sitten ai niin, sit vielä tukka. Oho, anteeksi. Oiskohan se siinä? Kyllä mä vähän luulen, että joo. Noin. Mä voin sitten myöhemmin itkeä, kun mä huomaan, että mut unohtui jotain. Mielestäni toi kyllä vaatii vielä särön tonne. Oi, pieni särö vaan. Sitten vielä allekirjoitus. Noin. Se olisi siinä. Kiitos kun olitte mukana tällä matkalla ja seuraavalla kerralla toivotaan, että on vähän parempi valaistus. Moikka! Hyvää yötä! Mä menen nukkumaan.